Välkommen. Tack. Hej. Gunvar Larsson. Unelmarassi, ympäristöystävällinen menopeli ja taloudellinen ajokki. Moiset autoteknologian tuotteet koeajetaan kohta nähtävässä Start-Tuokiossa. Ja heti päälle jatkamme Carnival Tivolin kiertueen mukana ja yön päätteeksi listalla on vielä San Franciscon sykejaksossa, jossa tapetille nousee opiskelijan menestyspaineet. Vaasan 100-prosenttinen ruis. Nyt tässä maistuu joku syvällisempi. Hennon postkonstruktiivinen. Ohuen kognitiivinen. Globaali. Runojen taikailta. Taikahuilu! Suomalaisella miehellä on kurkomaku. Isompi kuin moni pienempi. Nyt saat Saunalahden tuplapakettiin triplasti enemmän puheaikaa. Saunalahti.fi. Samsungin 32 tuuman LCD-televisio kaapeli antennivetto digivirittimillä nyt vain 695 euroa. Neljävää tiileiksi. Electroluxin tyylikäs jääpakastin kaappi nyt alle 500. Se nyt vaan on tyhmää maksaa liikaa. Jason ja Bill matkustavat lauantaisin ympäri maailmaa tutkien kamppailulajien historiaa ja tekniikoita. Seuraavassa jaksossa on välitilinpäätöksen aika. Mikä lajeista on lopulta kaikkein tehokkain? Keho aseena. Lauantaisin 9.